pappi tulla. Eihän se vielä nousu. Eli sitä, että mitä omat vanhemmat ajattelivat, että me ollaan varmaan jossakin avioliittokriisissä ja mitä ne ehkä töissä ajattelee. Että jos joku sattuisi kysyä. Niin... Me osattiin puhua ja meillä oli seksiä. Meillä oli kotona kiva. Ei me tarvittu tätä. Ja, että mä en uskalla sille niin ehdottaa, että se sanoo, että se on niin semmoista höpinää vaan. Joo. Varmaan puuttuu se oivallus, että voisi olla vielä paremmin kuin nyt on. Se tuntuu, että meidät kannettiin läpi viikonlopun tietoa. Eli se semmoinen huolenpito, mikä niin huokui siitä, että ne, jotka oli järjestelystä viikonloppua ja se vapaaehtoisuus. No, me saatiin bonuksena ihan valtava määrä ystäviä. Luottaa siihen, että toinen on tuossa vierellä, vaikka mä oon tällainen. Hirveästi se niin kuin lähensi. On päässyt semmoiseen joukkoon mukaan, missä saa kokea olevansa aika arvokas. Mä ajattelin, että ainutlaatuinen tilaisuus katsella omaa parisuhdetta vähän eri näkökulmasta. Tämä pitäisi olla pakollinen kaikille. Mutta se on niin päättänyt olla loppuelämänsä yhdessä, niin se, että sä käytät yhden viikonlopun niin miettimisen, että voisitko se tehdä siitä loppuelämästä parempaa, niin musta se on se uhrauksen arvoinen. Sä voisit kyllä meitä aloittaa ihan alusta vielä. Ei missään tapauksessa. Raakana vaan menee.